Mä soitin Tami Tammiselle ja Jorma Uotisen mä tunnen ja tuomari Jukka Haapalaisen. Nehän niistä en enää sitä tämmöisiä sopimuksia. Tami sanoi, että niin, että joku täti sieltä tuli hänelle soittaa suutaan, miten hän saa niin harjoittaa ammattia, siis kun se on tämmöinen valmentaja, tietysti Tami Tamminen. Joku täti sieltä tuli sanomaan jotain, mitä hän ei saa tehdä, niin hän sanoi, että näetkö noin lakerikengät hänen jalassaan? Ihan kohta ne jää tähän, mutta aurinkokunnin kanssa on lähtenyt. Ja sitten toi Susa Matso, se tanssii ensi kisassa yksin ja todennäköisesti muuten voittaa koko kisa, kun saa tanssia yksin.